Tässä mun silmien edessä on pyörä, jota ei ole tarkoitus myydä koskaan. Ja eilen just kaverille laitoin, jolla on se toinen 500, että nyt myyntiin, mutta en mä tiedä, on se sen verran hyvä pyörä. Mutta mä myös on sanonut, että mä en ikinä tule ajamaan täällä mitään enduroa tai sen tyylistä. Mutta mitä mä nyt tänään teen? Supermotokausi aika lailla nipussa, eli otetaan smotot pois. Mulla on tuolla takapiikkipyörä ja toinen on jossakin tuo hyllyssä, niin vaihdetaan enduro. Nappulat sinne alle ja huomennissa pääsee sitten ajamaan ihan enduroa täällä. Katsotaan tuleeko aiheesta video, eli semmoista maltillista enduroa, ei lähdetä upottaa sitä ehkä ihan mihinkään suohon, mutta mennään ajamaan semmoiselle mukavalle, pehmeälle, hiekkapohjaiselle alustalle, missä se ajaminen on kivaa ja turvallista ilman, että pyörä menee ihan kunnolla. Ehkä solmuu katteet, on kuitenkin nähnyt jonkin verran elämää, samoin teippisarjaa, niin niitä ei tarvitse liikaa sääliä. Ja alusta on vähän jäykempi, koska täällä on ajettu supermotoa, mutta mä en usko, että se tommoisessa kevyessä käytössä sillä haittaa mitään, vaan tänään ruuvataan endurot kotariin alle ja huomenna päästään kuvaan kontenttia ja siitäkin pistetään tänne YouTuben ihmeellisen maailman varmasti pätkää sitten, kun sen aika on. Fiilistellään tällä videolla niin vähän tätä vaihtoa, käydään läpi ketjujen välityksiä ja muuta, mitä tarvitsee muuttaa tästä katupyörästä, että homma toimii. Nyt seuraavaksi mä pistän tähän 13-piikkisen eturattaan, eli aikaisemmin tässä on ollut 14 kadulla ja vakio eturatas on 13, ja siis mä oon vasta ottanut sen takapyörän irti. Se on tossa ja ei mitään muuta, mutta silti työkalu on jostain syystä taas tämän verran. Aina nämä hommat eskaloituu, eli eturatas, se menee sinne. Tää on vähän parempi tohon enduro-hommaan, tää pienempi eturatas, kuin sit se 14, noin. Ja sit laitetaan vähän tämmöistä ruuvilukitetta tähän pulttiin ja putsataan nää tottakai ihan kunnolla brake cleanerillä. Nyt kun on hyvin tilaa ja pistetään tää kiinni sillä, että se ei vahingossakaan sieltä pääse irtoamaan. Ja homma etenee. Tässä on yönukuttu välissä. Takana on toi nappuloja paikallaan ja tossa on edessäkin nappuloja. Tässä oli se vanha sisärengas taakse. Se oli paikattu jo muutenkin pari kertaa ja mun mielestä tähän tuli johonkin muuallekin. Tässä oli reikä. Reikä mä en nyt enää löydä, onko se tuolla. Eli mä laitoin sinne tämmöisen Ultra Heavy Duty. Voin suositella Michelinin. Tämä maksaa jonkun 25-30, mutta äärimmäisen kova setti. Ei muuten varmaan mene sit sisuri rikki. Kettinkin täytyy jostain vielä metsästä. Eturataskin on jo paikallaan ja sitten nopeasti vielä toi etuvanne tohon. Ja aha. Ei vaan kotarilla tullut oikeastaan koskaan ajettua enduroa, mutta lähdetään ojamaan.